Puolasta, suomalainen. Opiskelun Rovaniemellä ja opiskelen graafista suunnittelua Lapin yliopistossa. Nyt se on siis Osaikawassa, joka on Hokkaidon saarella Japanissa. Täällä Osaikawassa on siis tämmönen Hokkaido Tokai yliopisto niminen paikka ja opiskelen täällä sitten kans kaikkea taidehässäkkää. Ja nyt se on ollut täällä vasta 2 viikkoa, niin ei ole oikein kerennyt vielä. Tai no olisin tässä olemaan kerennyt, mutta en ole kehannut oikein tehdä vielä mitään jännää. Olen istunut vain täällä ja syönyt ja katsonut telkkaria. Tässä blogissa tulee sitten olheen kaikkea Japanissa opiskelusta ja vaihto-opiskelusta yleensä ja Japanissa olosta ja taiteiden opiskelusta ja myöskin asioista, joista tykkäilen, eli animesta ja mangasta ja piirtämisestä ja musiikista ja suklaasta ja kaikesta muusta semmosesta. Että jos on niihin asioihin liittyvää tai johonkin ihan mihin tahansa asiaan liittyvää kysymystä, niin sitten voi pistää kommenttia ja minä vastaan niihin. Varmaan tulee sitten jossain vaiheessa vaihtamaan englannin kieleen, mutta tämä eka video oli jotenkin helpompi tehdä suomeksi. Muutenkin vähän hämmentävää puhua itekseen tietokoneelle. Eipä muuta.